Kuten tuolta Pohjois-Amerikasta tuli aikaisemmin tuossa jo vähän vuotoa, niin me ollaan semmoisen vajaan viikon taistelun jälkeen löydetty yhteinen sävel niin Tomino Kentin kanssa ja sentteriä ollaan haettu. Ja alusta saakka meillä oli semmoinen ajatus, että kun Suomesta senttereitä ei löydy, niin käännetään katseet Pohjois-Amerikkaan ja osan kanssa keskusteltiin, ei oltu valmiita antaan SM-liigan pykälää ja sitten henkilökohtaisen tutun kautta tavallaan sitten löydettiin Tomi ja ollaan erittäin tyytyväisiä totta kai, että saatiin mies tänne, on NHL-pelaaja, NHL:ssä on lakko. Se asettaa omat haasteensa siinä, että me todennäköisesti jossain vaiheessa voidaan mies menettää sinne. Mutta sopimus kattaa lakon. Ja jos lakko venyy koko kauden mukaan, niin hän pelaa meillä koko kauden. Isoin pointti tässä sopimuksessa on se, että mies maksaa itse omat vakuutusmaksunsa. Eli kuvastaa aika paljon sitä intoa, halua pelata jääkiekkoa ja ollaan erittäin tyytyväisiä, että miehellä on vähän tämmöistä niin sanottua talkoohenkeä tulla mestispalkalla mestisseuraa ja maksaa omat vakuutusmaksunsa. Toki tiedetään, että iso kaukalo ja aikaerot ja kaikki muut on omat haasteensa, ei ole yhtään peliä vielä tällä kaudella pelannut, mutta ammattimiehestä on kuitenkin kysymys ja tilanne on se, että kaikki pelilupa-asiat ja muut pitäisi olla sillä lailla valmiina, että mies pelaa huomenna. Sanotaan näin, että välillä joutuu käyttää tässä hommassa vähän kyynärpäitä ja välillä ystävyyssuhteita, mutta sanotaan, että ainakin nyt on mullekin Kouvolan kaupungin sivut aika tutut, kun niitä on pohjois-amerikkalaisen agentin kanssa yhdeltä päivällä selattu läpi ja vähän, että mihin mies tulee. Minä puhelimessa Suomessa ja toinen puhelimessa Pittsburghissa. No Jupe voisi vähän kertoa, minkälainen lisä tämä on joukkueeseen. No okei, tietysti jos mä mietin koko kuvaa, niin kyllähän tässä nyt kannattaa huomioida se, että tälle sarjatasolle Mestikselle tämä on erittäin iso juttu. Tälle kaupungille tämä on iso juttu, tälle seuralle tämä on iso juttu. Ja sitten me tullaan joukkueeseen, mitä me saadaan joukkueena. Tomi on ammattipelaaja todella isolla sydämellä. Peliominaisuudet, se mitä tiedän, niin taso riittää, mutta se mikä niinku iso juttu mä haluan nähdä, että jääkiekossa ja urheilussa ylipäätään, niin pitää yrittää tehdä kaikki mahdollisuuksien rajoissa oleva joukkueen menestyksen eteen. Ja tässä tietysti iso kiitos toiminnanjohtaja Välimaalle, että hän on tehnyt kaikki mikä mahdollisuuksien rajoissa on sentteri hankkimiseksi ja meillä on tämän tason mies täällä, niin todella todella iso juttu ja Kouvolassa ehkä on vähän sitä ajatusmaailmaa vallalla, että me ei voida täällä pärjätä eikä me voida menestyä, se jostain juontaa juuressa, mutta kun tehdään asiat hyvin, ei jätetä yhtään kiviä kääntämättä, niin tämmöiset positiiviset asiat voi tapahtua. Ja se on sama myös koskee meidän pelaamista tätä tulevaa kautta, että kun me tehdään asiat viimeisen päälle hyvin, niin positiivisia asioita tapahtuu ja lopulta se peli on oikeudenmukainen, se ratkaisee ja paras voittaa kauden päätteeksi. Tomin lisäjoukkueeseen, niin mä toivon 20 minuuttia peliaikaa, niin se on yksi kolmasosa noin, mitä hän on siellä kentällä, mutta mitä tapahtuu se 40 minuutin aikana, kun hän ei ole kentällä, niin mä haluan, että se vaikutus on iso, että ne pelaajat saa tuosta sen esimerkin ja johtajuuden. Tasoerot kuitenkin loppuviimein huippu-urheilussa, huippujääkiekossa on aika pieniä, kun puhutaan taidoista ja fyysisistä ominaisuuksista, pelikäsityksistä. Totta kai NHL läpimurron kynnyksellä tai NHL-pelaajalla edellytykset on pelata hyvää jääkiekkoa olemassa, mutta nämä meidän omatkin pelaat, ketä meillä on, niin siellä on valtava potentiaali, niin kuin tässä on koko ajan tullut toistettua. Mutta se saada se sinne jäälle, niin se lähtee hyvin paljon luonteesta ja sen koko joukkueen niin kuin yhteishengestä ja koko joukkueen niin kuin
riittävän voimakkaasta tunteesta ja uskosta siihen omaan tekemiseen. Ja tässä mä uskon, että Tomi tulee antaa meille niin kuin loistava esimerkki siitä, että uskotaan omiin kykyihin ja pelataan niiden mukaisesti. So Tomi, a simple question. Why are you here? You know, as a hockey player, you want to play hockey. And unfortunately, we can't do that in the National Hockey League right now. So I thought this was a great opportunity. We reached out to teams here in Finland and then thought this was a great fit. You know, I don't know much about you know, the area, but you know, I have some friends and teammates you played with who speak so highly of Finland that I thought this was an opportunity I couldn't pass up. You know, it's not very likely that an NHL player would come here to second highest division in Finland. So when your agent first time suggested it, what was your first thought? I thought it was a great idea from, you know, first I heard about it. You know, there it's not easy finding a spot over here in Europe. You know, there's complications of teams willing to take you for, you know, a temporary amount of time. When we saw interest here, you know, we looked into it a lot, asked around. You know, my agent doing that and myself to the contacts I know, and we heard all great things about it from people who have played in this league against this team who are from Finland. So it was something we said was a great opportunity. So why wait for anything else when we have a good one that presented itself already? Niin sakeille lähinnä, että osittainhan tosiaan varmaan sitä tulikin, mutta tota, kun nyt täälläkin pelataan liigaa ja on Sveitsiä ja on Venäjää ja on Ruotsia, niin ilmeisesti sun suhteet sinne ison veden taakse on aika hyvät, koska saatiin nimenomaan mestikseen tämän tasoinen mies. No, hyvät ja hyvät, mutta sanotaan, että nyt ainakin riittävät, mutta siis tota, siellä on paljon pelaajia ja täytyy muistaa, että sieltä ei kaikki lähde vielä tässä vaiheessa yhtään mihinkään. Tomi on nuori mies, joka tietenkin haluaa pelata ja monella siellä olevalla eurooppalaisilla saattaa olla lapset koulussa. Se ei ole ihan helppoa irrottautua siitä. Mutta tietenkin meidän sarja ei ole varmaan ensimmäisenä houkuttelemassa niin pelaajia Pohjois-Amerikasta ihan sarjatason vuoksi ja Suomi on kuitenkin aika pieni jääkiekkomaa. Isossa kuvassa ja mutta toisaalta niin 600-700 NHL-pelaajaa mitä on, siinä on vähän perkaamista, että löytää semmoisia kavereita, mutta kyllä siellä on Ruotsikin saanut pelaajia, ketkä on valmiit tekemään samanlaisia juttuja kuin Tomi, että maksaa itse vakuutusmaksunsa ja osa jopa pelaa, kun kasvattaa seurassa Asvenska, niin se ilmoitteeksi, mikä on erittäin hieno asia, että tota, se on niin kuin hatunnosta arvoinen suoritus kyllä. Olenko oikein, että mies ei olisi täällä, jos ei maksisi sitä vakuutusmaksua? No sanotaan näin, että siitä on oikeastaan turha, kun ei siitä alusta saakka edes keskusteltu. Että se oli ensimmäinen viesti, että siitä lähdettiin liikkeelle, että hän maksaa itsensä. Se oli niin kuin ensimmäinen viesti. Se oikeastaan vaikea, en ole edes selvittänyt, mitä hänen vakuutusmaksunsa on. Juuri sen takia, mutta toki kaksivuotinen sopimus, noin 1,6 miljoonaa dollaria 2 vuotta, niin ei se nyt ihan posketon ole varmaan se hänen vakuutusmaksunsa, mutta tota, niin, kyllä se on kuitenkin neljänumeroinen summa olisi ollut kuussa kuitenkin. Sen verran, kun ollaan kuitenkin kysymyksessä jääkiekkojoukkueen niin pelaaja, koska tiedostavassa me puhutaan hetki niin kuin myös pelistä, että Tomi, can you tell them what kind of hockey you want to play and what you expect? Yeah, I like to play a fast-paced game. You know, both ends of the ice I think is important. You know, defensively, if you can't get out of your own zone, you can't play offense. So my game, I try to start it there. And from everything I've seen here, that's their mentality too. I like to play physical. I think that's an aspect of my game that I enjoy. And I like to get my teammates involved as much as I can. You know, the better chemistry you create in practice, that carries over to the game. So that's something that'll be tough just hopping in here, but it'll be a work in progress.
you know, I'm really looking forward to it. You know, there's a lot of skill on this team, and I'm just going to do what I can to contribute and, you know, hopefully help win some games here. Because of your NHL status, the expectation is that you're going to basically dominate this league. What is your own expectations? My expectation for myself is to help this team win games. Whether that's me scoring goals, great. If it's me playing defense, great. I play this game because I like to win, and that's ultimately the most important thing. You know, it'll be a bit of an adjustment, and I haven't had a training camp, you know, organized practices or anything, so this is sort of hopping right into it. But like I said, it'll be a work in process, and we'll get to where we want to be. But for me, the most important thing is getting the result as from a team perspective. Have you been on ice in the States? Yes, we've been skating, but we haven't been allowed to have practices or any sort of team functions, so it's just sort of been a couple guys here and there. Ajankohta, sen verran ajankohdasta voisi niinku ajatella tähän tilanteeseen, ollaan saatu homma liikkeelle, joukkue on niinku sillä lailla löytänyt tapansa toimia ja tekee päivittäin hyvin hommia, niin kuin eilenkin raskaan tappion ja eilisen raskaan tappion jälkeen tänään laadukas harjoitus ja paljon poissaoloja, 5 hyökkääjää pois, siellä oli 4 aikaista hyökkääjää, 4 aikaista puolustajaa, hyvä temponen, hyvä laadukas harjoitus, eli tapa toimia on olemassa. Se, että me saadaan vielä tuo meidän laadukas tekeminen tuonne peleihin ja tulokseen paremmin mukaan, niin tässä on loistava paikka. Ensimmäinen kotiavaus huomenna, Tomin mukaan askii siihen ja sen jälkeen lähdetään Mestiksen kovimpaa vieraspaikkaa Vaasaa lauantaina pelaamaan sinne. Niin todella niin kuin herkullinen asetelma ja päästään varmasti heti niin kuin tekemisen kautta, ison tunteen kautta niin kuin hitsaantuu tiiviiksi joukkueeksi. Ja aina kun joukkueessa miehiä tulee ja näin, niin se tuo uutta ja herättää pikkusen semmoista niinku levottomuutta ja vipinää, mutta tässä tapauksessa niin se levottomuus ja vipinä niin se on positiivista kaikin puolin ja mä haluan, että se näkyy myös sitten meidän pelaamisessa näissä kahdessa pelissä. Ylipäätään tuosta joukkueesta, että teillä on ollut paljon pelaajaliikennettä, varmasti tarpeellistakin sellaista, mutta kun tilanne oli se, että keskushyökkääjä tarvittiin, niin oliko tämä nyt, että vaihtoehto oli se, että joko etsitään pikkasen ehkä heikompi tasoisempi, joka on varmasti koko kauden, tai sitten saadaan joku NHL-pelaaja, joka riski on, että ei ole koko kautta, niin me valittiin se riski sen takia, että pelaaja on parempi. Oliko tämä se ajatusmalli? Ei, vaan ajatusmalli oli nimenomaan se, että se tarvii olla selkeä vahvistus joukkueella. Niin kuin sanoin, tässä vaiheessa tiedetään se riski olemassa, että mies lähtee, mutta se on akuutti tarve, niin varmasti on mielessä paras mahdollinen. Ja meillä on mahdollisuuksia tässä sitten miettiä ja katsoa, että mitä tehdään sen aikaa ainakin, kun mies on täällä. Plus sitten nättinähän tulee nyt mukaan, että ilmeisesti pelaa huomioon jo, että sekin ottaa tietyllä tapaa meitä tässä sentteritilanteessa. Se, mitä mä niin itse näen tuon tilanteet. Kun me tehtiin se päätös, että me yksi sentteri tähän joukkueeseen otetaan lisää, niin Lopin osalla oli tietoinen riski, joka tiedettiin, että näin voi käydä. Tomi osalla riski on totta kai ihan sama olemassa ja jopa hyvin todennäköistä hän lähtee. Mutta Lopin jälkeen tehtiin päätös, että väliaikaista miestä ei oteta, ellei sit kysymys ole tämän tasoluokan pelaajasta. Meillä on kuitenkin mahdollisuus ollut täyttää nuorten alle 22-vuotiaiden niin kuin Mestis tai 20 maajoukkueen pelaajilla niin kuin väliaikaista etsiä sitä koko kauden olevaa sentteriä ja mennä sillä lailla eteenpäin, mutta totta kai kun tämmöinen mahdollisuus tuli, niin me otetaan se aika, mitä Tomi on täällä, niin kaikki irti molemmin puolin tästä hommasta, pyritään auttaa Tomia eteenpäin uralla ja Tomi pyrkii auttaa joukkuetta eteenpäin. Ja on se tietysti valtavaa se kouvolaisille, voit ajatella Tuukka Laakso ja 95 syntynyt puolustaja tuolla
pääsee vääntämään NHL-tason hyökkääjää vastaan, niin varmasti se antaa potkua omalle uralle ja siihen päivittäiseen tekemiseen ja vähän niin kuin kokeneemmallekin pelaajille. Is this your first time in Europe? No, I've been up to Stockholm twice before this. We opened up this season in Stockholm last year. We went to Germany prior to that, but I've been here once before visiting a friend in Stockholm. So. Huoltaja Kari Lindqvist on luvannut vielä Tomi sitten saunaan tuonne mökille ja ottaa nämä muut jenkkipojat mukaan. Niin ehkä ei niin kuin Tukholman menoa, mutta kuumaa on kuitenkin niissäkin.